Tiedätkö tämän maailman? Tästä pisteestä tuonne äärettömyyteen. Ja ei minnekään. Satoja ja taas satoja kilometrejä tyhjiä hiekkateitä. Seuraavana aamuna en päässyt sängystä ylös. Et se löi niinku sen jalat alta pois saman tien. Mä muistan, että just Rauno, Timo, Hannu, kaikki nämä, alku Pauli Toivonen ja näin, ajettiin Tulppanirallia, ajettiin Geneve-rallia, ajettiin ralli Monte Carlo, jossa oli sitten lunta ja näin. Coupe des Alpes, eli Alppiralli, se oli Euroopan tärkein kesäkilpailu silloin rallimaailmassa. Se kesti lähes viikon, se oli pitkä kilpailu. Ajettiin merialpeilla ja sitten myöskin Mont Blancin ympärillä siinä Sveitsin rajalähellä. Eli koko kilpailu tapahtui vuoristoteillä. Mini sopii erittäin hyvin tällaisille kapeille teille. Rauno ajoi minillä. Ja oli siinä luokassa, missä oli myöskin Jaguaria, BMW:tä ja näitä. Ja hän voitti niitä vuoristopätkillä ajotyylillään, systeemillä, ajamisellaan. Englantilaiset antoivat saman tien minulle nimen Flying Finn. Ja silloin Jerry Phillips kirjoitti sen jälkeen, että this Finn, who was quicker than the BMWs and the Jaguars in that category and things, was a fantastic driver, and this Finn must have been flying. Ja siitä alkoi tämä Flying Finn. '50-luvun loppuun asti rallit ajettiin pääasiassa asfaltilla. Ja myöskin suurin osa oli niin sanottuja tasanopeuskilpailuja, eli piti ajaa määrättyä keskinopeutta ja olla määrätyllä kellolyömällä oikeassa paikassa. Ja sitten 60-luvun alussa tämä urheilumuoto muutti muotoaan. Siirryttiin metsäteille ja maatalousteille, hiekalle,
Ja tämä oli uusi elementti keskieurooppalaisille. Meille suomalaisille se ei suinkaan ollut uusi elementti, koska juuri sitä me olimme harjoitelleet siihen asti. Me jouduttiin taistelemaan lumen kanssa, huonon näkyvyyden kanssa, erittäin syksyisten, sateisten, huonojen tiepintojen kanssa. Opittiin hyvin aikaisin jo väistämään huonoja paikkoja tienpinnoissa, joita sitten kun eurooppalaiset tuli, niin ne oli ihan, ne ajoi vaan spoorissa. À l'époque, il y avait un parcours de concentration qui durait 3000 km. On partait de différentes villes en Europe. Il y avait ensuite un rallye qui durait 4 jours avec 3500, 4000 km. Dont plus de la moitié en épreuve chronométrée, qui ne se faisait qu'une fois. On allait d'un endroit à un autre, on ne tournait pas, comme aujourd'hui, mais pour des raisons évidentes de sécurité. Autot oli varsin raskaita ajaa. Esimerkiksi käsineet kesti yhden yön ja sitten oli kuluneet puhki. Ei ollut ohjaustehostajaa ja ne oli painavia kääntää, pieni ohjauspyörä. Se on painava se ratti, se on siis... Se on todella painava, kun ajetaan leveillä renkailla ja ilman tehostajaa. Jarrussa ei ollut myöskään aluksi tehostaja. Mä muun muassa 2 kertaa, niin mulla on murtunut oikean jalkapöydän luut siitä, kun mä oon jarruttanut painaessani jarrupoljinta. Se meni siihen iltaan, kun alkoi tulla ihan pimeä jo iltapäivällä, että 6 bussilla mennään Porvooseen katsomaan elokuvia. Mä jouduin tekemään sen päätöksen, että mä en menekäs sinne, vaan menin siihen 300 metriä niin Lammen kaupan viereen niin siihen bussipysäkille ja sanoin niille kavereille, että kun nyt saatte mennä kyllä te, että mä en tunne itseäni ok-ks ollenkaan. Seuraavana aamuna en päässyt sängystä ylös. Et se löi niinku sen... Jalat alta pois saman tien. Ja siitä sitten saman tien iltapäivällä jo ambulanssilla sairaalaan. Ja siitä sanottiin, että ei, tämä on virus ja nyt suoraan Auroran kymppiin. Ja se oli 7 poliovirusta. Ensimmäisenä yönä lyötiin piikit selkään ja tehtiin lumbalipunktio silloin ton selkärangan kanssa. Ja sitten samana yönä vai oliko se seuraavan päivän illalla, kun tehtiin se kanyyli niin, että päästiin hengittämään ja lyötiin hengityskoneeseen. Ja siitä se koko homma sitten niin kuin alkoi. Mm.
Ja siellä oli yksi semmoinen saksalainen hoitaja, jonka nimi oli Helga. Mä muistan sen, että silloin kun oli oltu joku 3-4 viikkoa siinä hengityskoneessa, niin hän sitten, kun aletti olemaan pikkusenkin poissa siitä koneesta, ensin alkuun 3 sekuntia, 3 kertaa päivässä, 5 sekuntia, 3 kertaa päivässä ja siitä edettiin, niin hän sitten yhdessä vaiheessa niin otti sen mustan kumitutin ja laittoi sen siihen metallikromattuun putkeen, joka meni suoraan tonne kurkkuun, jolloin mä joudun niin kuin tsemppaamaan enemmän sen kanssa kerta kaikkiaan näin. Niin se on ehkä ollut semmoinen, minä olen pitänyt sitä niin kuin semmoisena erittäin vahvana hommana siinä sen koko runsaan 2 kuukauden episodin aikana. Minä ajoin Speedwaytä, koska minun isäni oli Turun moottorikerhon puheenjohtaja ja hän sitten sai aikaan sen, että Turkuun rakennettiin Suomen ensimmäinen varsinainen Speedway-rata. Rauno oli mulle semmoinen niin kuin up in the heaven siinä vaiheessa ja silloin mä niin ajattelin, että ei Jumalan kautta, että kyllä tuohon hommaan tsempataan. Eläintarhan ajot muodostui sellaiseksi isoksi tapahtumaksi, johon tultiin perhekunnittain. Siellä oli eväät mukana. Ja sieltä jollain tavalla uskon lähti liikkeelle suomalaisille tämä kipinä, että tässä taitaa olla jotain sellaista, jossa meillekin voisi olla osamme. Ja tämä voisi olla osa suomalaista kulttuuria, moottoriurheilukulttuuria. Isä Raino Lampinen niin oli erittäin kova stara. Mä luulen, että just se kipinä, se polte oli jo tietysti sieltä varikolta ennen kuin mulla oli mikään polio. Kun me oltiin oltu eri puolelta, tää on this is my game, going to be my game. Eläintarhan ajon ajaminen. Kurre Linkoli ja nämä muut mestarit olivat vähän sitä mieltä kanssa, että mun ei pitäisi siinä niin kuin olla kuljettajana mukana, että se voisi olla niin kuin vaarallinen homma. Ja ne varmasti oli siinä mielessä voi olla oikeassakin. Mutta tämä homma, just tämä Eltsu-hommahan kääntyi minulle taas niin kuin positiiviseksi siinä mielessä, että ei mennyt kuin vuosi, niin kun mä 63-64 voitin suurajot. Ihan suoraan sanoen, niin Jyväskylän suurajot on ollut mun käyntikorttini maailmalle. Se on ollut ihan selkeä asia. Ihan niin kuin number one siinä mielessä, että se on niin kuin auttanut mua eteenpäin aivan valtavasti. Suuri veljeskunta, jossa tosin se oli kiellettyä, mutta me autoimme toisiamme
yli merkkirajojen, koska me olimme sitä mieltä, että tämä on urheilua, eikä sitä pidä ratkaista sattumalla. Yksi suurin asiahan on varmasti se, että me oltiin paljon kavereita. En sano, että ne ei olisi tänä päivänä kavereita, mutta ne ei voi olla samalla tavalla kavereita. Me vaihdettiin mielipiteitä, hommia, hyvin, hyvin paljon porukat oli niin kuin avomielisiä. Kaikki auttoi toisiaan, kaikki niin kuin neuvo toisiaan ja tuota noin, ei pidetty niin kuin salassa niin kuin omia asioita ja juttuja, vaan oltiin enemmän sekä porukat että tallipäälliköt myötäilivät enemmän niin kuin toisiaan. Hyvin paljon tavattiin niin kuin yhdessä niin kuin näin, niin kuin suomalaiset, ruottalaiset ja näin, niin tavattiin ja juteltiin, että miten te tykkäätte siitä, että tuleekohan se alamäki olemaan niin kuin niin huono, kun joku oli taas ajanut sen kilpailun vuotta aikaisemmin. Oli ajanut niitä kilpailuja ennen, ne taas oli mielellään kertoa, että teille tulee kuulkaas niin hankalia paikkoja, että te ette oikein niin kuin tiedäkään, että siinä kun sumu yllättää, niin silloin on nuotti oltava paikallaan, kun näkyvyys on 5 metriä ja vauhtia pitäisi olla. Ja tie on auki, mutta näkyvyys on poissa. Lentokoneella lennettiin johonkin Geneveä tai Pariisiin tai näin alas ja sen jälkeen sieltä blokattiin joku auto. Siitä lähdettiin sitten tuota noin treenaamaan ja oltiin puhuttu ennakkoon, että okei, tavataanpa siellä sen hotellin baarissa jossain vaiheessa, kun ollaan 2-3 päivää ajettu, kun toiset on jo määrättyjä lenkkejä ensin ja toiset on jo toisia lenkkejä ja yritettiin saada niin kuin ne nuotit paikalleen. C'est vrai que la culture d'un pilote finlandais est différente de la culture d'un pilote brésilien, italien ou français. Mais ça, c'est valable au-delà des pilotes. Votre culture est différente de la mienne. Donc, il y a un problème d'éducation, d'environnement. J'avoue avoir eu beaucoup de plaisir à échanger. J'ai toujours beaucoup de plaisir à échanger avec les Finlandais, qui sont des gens extrêmement... humble, pudique, réaliste, qui disent les choses telles qu'elles sont. Tämä suomalainen luonteenlaatu, joka on, niin kuin puhutaan, hitaista hämäläisistä, joka on tietenkin vitsi osittain, mutta se vaikuttaa kuitenkin siten, että me emme tee liian pikaisia päätöksiä. Eli pysymme rauhallisena pidempään. Uskon, että tämä on tämä suomalainen luonteenlaatu, joka auttaa. Onko se vielä voimassa, en osaa sanoa. Voiton tahto, niin mä korvaisin tämän sanan sanalla ahkeruus. Hello, Mr. Altonen. Yeah. Would you please sign me? Yeah, the hood. Okay. Tarkoittaa sitä, että me tarvitaan ahkeruutta ennen kilpailua. Meidän täytyy paneutua kaikkiin saatavissa oleviin tietoihin tästä kilpailusta, kaikkiin teknisiin mahdollisuuksiin. Suunnitella eri vaihtoehdot säätilan vaihtoehtoisen muutosten takia. Eli on oltava ahkera
ja paneuduttava asiaa kunnolla. Ganz großer Rennsport zu Rauno Altonen, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen dem Rallye-Altmeister Rauno Altonen, der Rallye-Europameister war in den 60er Jahren und Jahr für Jahr, Sommer wie Winter hier zu uns kommt. Der finnische Rallye-Professor wieder am Start. We all let Paul, Paul, Paul. So Paul, we have what is on top. Thank you very much. We're proud about you. And the next just to design. That's for fitness. Kyllä mun täytyy sanoa, että nyt kun sä kuljet niinku ympäri, niin kun mulla oli tilaisuus sit kulkee, kyllä tota ihmiset, nimenomaan katselijat ja näin, jotka on siinä mukana, että you are one of the flying Finns, ja that was a fantastic period. Tämä olisi kivampi, jos tämä olisi nopeuskilpailu. Kato, niitä vaihtoehtoja ei nykyään ole niin paljon. Ei. Ja tämä toisaalta, niin kun ajetaan sekunnin sadasosan tarkkuudella, niin se vaatii hirvittävän keskittymisen. Minä olen sitä mieltä, että jos ihminen ei ole tyytyväinen, niin hän ei pääse hyvään tulokseen. Autoa ei voi ajaa väkisin tai onnella. Siinä on oltava tasapainoiset ajatukset, hyvä keskittäytyminen ja hyvä mieli. Halusin vielä tähän Flying Finniin sanoa sen, että mitä varten se Suomelle sopii niin hyvin. Kun sä ajattelisit, että Flying UK tai Flying Sverige, Svenska tai Flying Germany, Deutsch ei toimi, vaan Flying Finn toimii hemmetin hyvin. Et tässä on se, joka siitä on lähtenyt silloin, niin doing, se napsahti kyllä paikalleen. Ralli on mun elämän johtotähti. Me kuljettiin sen viitoittamaa tietä ensimmäisinä. Näytettiin suuntaa tuleville sankareille. Ja mä seuraan sitä,
kunnes sen valo palaa loppuun.